No niin, bro, nyt on pahat setit oikeasti. Nyt on pahat setit. Mustikka, porkkana, omenakahvi, parsakaali. Tää vedetään sit pohjaan asti. Pätkäs vähän, mutta kyllä mä sinne laitoin tyyliin. Proteiini, sit kun ei halua vetää kylmäksi kalkkunaksi kahvinkaan, niin sit siellä on vähän kofeiiniä, porkkanaa, mustikkaa, parsakaalia. Katsotaas mitä tulee. Pitää olla nopea, koska muuten ei pysty uploadaa nettiin, kun on niin huono netti. Vähän sattumia. Ei pitänyt olla noin paljon sattumia. Eihän siitä tullut edes iso shake. Mun aikaisemmat shakeit on ollut kuitenkin tonne tappiin asti. Haisee kyllä pahalle. Nyt pitää päästä painaa paussi videolle. Tänään meillä olisi testissä matkamiehen surma. Tämän jälkeen ei pitäisi olla enää loppupäivänä nälkä, eikä myöskään kofeiinipäänsärkyä. Joo, kyllä siinä on noin omena ja kahvi, mitkä varmaan pilastaa maun, mutta tässä on kuitenkin kasvavalle pojalle kaikki perustarpeet päivää varten. Ei tule isiä ikävä. Kolme kautta viisi. Kiitti, että katsoit.